No niin, eli se on MCVP Huut täällä taas. Ja nyt ollaan taas uuden videon parissa. Eli nyt olisi testivideo vuorossa. Eli miten se nyt sanois, testattavana olisi tämmönen Monster Rehab Tee plus sitruunamehu plus energy hiilihapoton. Mä en kyllä yhtään tiedä, että minkälaista tää on, mutta avataan. Eli väri. No, tommonen musta, ruskea, en nyt tiedä. Eli venappas kun mä venatkaapas. Joo, venatkaa. Joo, eli nyt testataan. No, tämmönen, no tee maistuu aika vähän niinku jäätee. Mut silleen tee maistuu aika hyvin ja sitruuna vähän. Mut ihan hyvä, jos tätä sais vaan tätä vilppulasta, niin ostaisin kyllä tätä aika usein, mutta kun nyt en oo vilppulassa, niin en voi ostaa. Ehkä sitten kun lähen täältä, niin voisin sitten ehkä ostaa kotiokkin tätä. Eli mä oon nyt tälle arvosanaksi. Eli sen täytyy sanotaan sitruunamehu. En kyllä paljon maista sitruunaa. Sen takia ehkä pudottaa pisteen. Eli tää on vaikka arvosanaksi 4/5. Joo. Eli tämmönen video oli tänään ja moro.